Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa on koeajossa Jonnets ES. Tää on sellainen mopu, mitä te muut ette ole varmaan ikinä ennen elässänne nähnyt. Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa olisi esittelyssä ja koeajossa Jonnets ES. Tää on sellainen mopu, mitä Suomen maalta todennäköisesti ei toista samanlaista löydy. Täytyy video alkuun todeta, että maailma on todellakin pieni paikka. Eli YouTubessa näin kyseisestä moposta videon ja heitin läpällä kommenttia, että hei, mä haluaisin kyllä joskus kokeilla tätä. Ja arvatkaa mitä? Nyt se koeajo järjestyi ihan vaan randomilla. Olin omalla mopulla ajamassa tuossa PV-ajotapahtumassa. Ja sit tuli nuori kaveri nykäiseen hihasta, että hei, onks se Juhis, että haluatko nyt koeajaa Jonnets ES:n. Eli tää mopo on niinku kopio suoraan My Summer Car -nimisestä videopelistä. Eli siellä on Suzuki PV, joka on nimetty Jonnets ES mopoksi. Ja tästä on nyt tehty tämmönen replika. Mopon omistaja vaan pahoitteli sitä, että valitettavasti tässä ei ole se sama pyöreä valo, mikä tässä pitäisi olla. Eli hän oli 60 kilometrin matkan takaa tullut tänne ajotapahtumaan, niin oli vaihtanut tuon vähän laillisemman valon, että ilmeisesti oli ollut vähän jotain pientä vikaa siinä toisessa. Lähdetään sitten pidemmittä puhetta ottaa lyhyt koeajo tällä. Eli tää omistaja oli siis 60 kilometrin takaa tullut Suzuki PV:llä. Hatunnosto, arvoinen suoritus sekin. Niin hän on laittanut aika pitkät välit tähän, että tää kulkee aika mukavasti. Mittari ihan tää vanhas mopos ei tarvikaan olla, niin ei mitään tietoa mitä tää kulkee. Mutta kaunissa kesäillassa ajellaan Jonnets ES:llä. Aika mielenkiintoista. Mutta tarinan opetus on se, että ehkä kannattaa niihin YouTube-videoihin kommentoida, niin joskus voi toiveet toteutua. Eli laitoin vähän läpällä joskus aikapäiviä sitten kommentti, että hei, olisi hauska joskus kokeilla. Ja no, maailma on niin pieni paikka, että tässä mä nyt oon sitten Jonnets ES:n puikoissa. Eihän tää nyt sillain muuten Suzuki PV:stä mitenkään kauheasti eroon muuten kuin, että tää on tehty sen pelin tyylisesti. Aika makea replika kyllä. Omistaja kertoi lyhykäisyydessään tarinaa, että miten hän oli päätynyt rakentamaan sen mopo. Oho, keulii melkein. Eli hän oli pelannut kyseistä peliä ja ties minkä näköinen tämä mopo on, ja sen jälkeen hän osti Suzuki PV:n, ja ilmeisesti kaveri oli sanonut, että hei, täytyyhän sun rakentaa tällainen, ja tässä sitä kuulkaas ajetaan, ja aivan mahtavat nämä tarrat, Jonnets ES. En mä tiedä, pääsenkö mä tästä yli enkä ympäri. Mutta aika mukavasti tämä mopo kyllä menee, että totta kai kaksi tahtia aina hieman vähän tällainen tärisee, mutta kyllä tällaisella nyt pystyy ajelemaan. 60 kilsaa PV:llä on aika suoritus kyllä. Ei sitä ehkä ihan tuntia aja sillä, jos haluaa, että mopo on vielä kestävää ja luotettavaa, mutta aivan mahtavaa. Siis mun mielestä tällaisia pitäisi olla, okei, ei välttämättä tällaisia enemmän, että ei näitä Suomen maahan kovin montaa replikaa mahu, mutta siis tämmönen tosi siististi tehty. On hyvässä maalissa tankki ja on punainen penkki niin kuin kuuluukin, ja sitten on vielä noi tarrat niin kuin siinä kirsikkana kakun päällä. Aivan mahtava peli. Videon kuvaushetkellä on siis käynnissä PV-foorumin vauhtipäivät, ja täällä tuli nyt sitten tällainenkin menopeli vastaan. On tullut kyllä testattua. Kyllä mä tykkään käydä tällaisissa tapahtumissa, kun lyhyessä ajassa tapahtuu niin paljon, että en olisi voinutkaan uskoa vielä hetki sitten, että pääsin näin tyylikkään Suzukin tai oikeastaan Jonnets-mopedin kyytiin. Mä en tiedä millä nimellä tää pitäisi kutsua, mutta Jonnets ES, se on aika hyvä. Aika makea peli, kyllä tää on vaan vekkulin näköinen vehje. Ei sitä pääse yli eikä ympäri. Aivan mieletön laite. No, se ihan hauska. Eihän se nyt normi PV:stä mitenkään eroa, mutta tää niinku tyyli on aika tosi sillain, että eihän se nyt, se on niinku PV, tärisee ja kilisee ja kolisee, mutta ei sinne. Niin.